Tiedättekö, kun on semmoinen niin tosi stressaantunut ja ahdistunut olo, että haluaisi vaan jäädä jonnekin sängyn pohjalle? Mulla olisi tämmöiseen olotilaan helpottava harjoitus. Sen nimi on progressiivinen lihasrentoutus. Tämä on siis ihan tieteellisesti tutkittu auttavan stressin ja ahdistuksen oireisiin. Se on tosi helppo ja nopea tehdä, että se voi tehdä melkeinpä missä vaan, vaikka bussissa tai koulussa. Aloitetaan ottamalla rento asento. Ensimmäiseksi puristetaan meidän kämmenet nyrkkiin ja pidetään muutaman sekunnin ajan. Sen jälkeen vapautetaan ja rentoudutaan kämmenet. Sitten jännitetään käsivarret ja pidetään taas muutaman sekunnin ajan. Ja rentoudutaan. Edetään olkavarsiin ja jännitetään ne. Pidetään muutaman sekunnin ajan ja taas vapautetaan ja rentoutetaan. Seuraavaksi jännitetään hartiat. Voidaan nostaa ihan korviin saakka. Jännitetään ja vapautetaan. Viimeiseksi jännitetään kasvonlihakset ja pidetään muutaman sekunnin ajan ja vapautetaan. Tämän harjoitteen voi toistaa niin usein kuin haluaa ja tehdä ihan mille lihakselle vaan. Kiitos kun teit harjoitteen mun kanssa. Toivottavasti tässä on sulle hyötyä tulevaisuudessa.